Mihinkään mä laittanut mun talvikenkäni? Vauva nukkuu. No metsässä niitä kuitenkin tarvitaan. Niin ja sitten krematorium pitäisi ilmoittaa. Oot sä nyt ihan tosissasi järjestämässä Eerolle muistotilaisuutta? Mä tiedän, että Eero haluaa mut ja poikansa paikalle. Et kai sä sinne vauvaa ota mukaan? No miksi se ottais? Olihan Katrikin meidän mukana Aasiassa ihan muutaman kuukauden ikäisenä. No, mutta se oli aivan eri asia sekä sun että lapsen kannalta. No miten mukaan? Tuolla ulkona on talvi, Herra Jumala. Sä oot just kotiutunut sairaalasta. Mä kiellän sua lähtemästä sinne. Kiellät? Se hullu ei edes ansaitse muistotilaisuutta. Koko ajatus on täysin mauton. Eero oli mun mies ja on mun pojan isä. Koittasit jo älypää ymmärtää. Oi että. Mä muistan, kun te olitte tämän kokoisia. Ihanat potkarit ja ihanat pikkukädet. Onko se enemmän sun vai isänsä näköinen? Jaa. Varmaan molempia, sekä mun että Eeron. Menkää sitten läksyjä. Miksi? Saatte jätskiä sitten, kun läksyt on tehty. Mä käytän kahvit. Miten sä voit? No, ihan hyvin päivä kerrallaan. Pikku Kullannuppu nukkuu onneksi yöt ihan hyvin. Huomenna on Eeron muistotilaisuus ja me riideltiin siitä Lassen kanssa. Mutta eikö se ole ihan luonnollista, että mä haluan ottaa vauvan mukaan? No totta kai. Niin. Lassen mielestä se on ihan käsittämätön ajatus. No, yksin mun täytyy se asia sitten hoitaa. Mä voin lähteä sun ja vauvan kanssa, jos sä vaan haluat. Moi kiitos. Mä arvostaisin sitä tosi paljon. Kun siitä vähän kasvat, me päästään suoraan kuule jäälle treenaamaan. Päästään foodistreeneihin. Foodistreeneihin. Älä kuuntele sitä ollenkaan. Kato, toimijas tossa, se ei tiedä mistään muusta kuin jostain metsästyksestä jotain. Mä haen noin pyykit tuolta kuivausumusta ja laitan sitten pikkulepistön nukkumaan. Paula, siitä huomisesta vielä. Niin. Mun mielestä ei ole hyvä ajatus, että sä otat vauvan mukaan sinne muistotilaisuuteen. Mä en tarvitse sun lupaas. Et tietenkään tarvitse. Siis tää on neuvo. Synnytyksestä on niin vähän aikaa ja sä oot herkäs tilaset. Mamma, se on niin pieni, se on... Sä haluat kostaa Eerolle, siitähän tässä on kysymys. Olisit kuullut, miten kauniisti Seppo puhui äsken Eerosta. Sitä paitsi Seppo ja Iiris tulee sinne muistotilaisuuteen. Niin tekee todelliset ystävät. Tuonne noin. Tässä se Eero antoi mulle sen sormuksen. Idyllinen paikka. Niin, Eero osasi olla romanttinen. Niin vai pitäisikö nyt laulaa virsi tai jotain muuta? Mä luulen, että Eero haluaisi, että me annetaan luonnon puhua puolestaan. Mä haluaisin sanoa muutaman sanan. Hyvästi, Eero. Kiitos kaikesta hyvästä, jota sä oot mulle antanut. Mä en ikinä unohda meidän yhteistä aikaa. Ehkä me ei jätetäkään hyvästä ja tännehän sä jäät elämään luonnon keskelle. Täällä Eero, no hyvä olla. Sä haluat varmaan tän. Mä voin kantaa tän autolle. Kiitos. Jos me aletaan pikkuhiljaa lähtemään. Menkää te vaan. Mä haluaisin viettää pikkusen kanssa täällä vielä hiljaisen hetken. Oot sä varma, kun kohta tulee pimeä? En mä viivy kauan.
Me odotetaan autossa. Osaathan sä varmasti tien sinne. Totta kai, tuttu metsähän tää mulle on. No, jos me sitten lähdetään. Tulet, kun olet valmis. Enpä ole ennen ollut tällaisissa hautajaisissa. Varmaan ne oli aika paljon sellaista, mitä Eero olisi itsekin halunnut. Luonnonläheiset ja koruttomat. Ja jollain lailla niin kauniit. Kyllä sitä varmaan itse kukin toivoo, että kun se aika koittaa, että lähtö olisi omaa persoonaa kunnioittava. Mä en olisi Paulan asemassa pystynyt tohon. Jos joku olisi haudannut mut maan alle, niin mä en tietäisi, miten suhtautua. Eero oli hyvä ihminen ennen kuin sairastui. Paulakin haluaa varmaan muistaa ne onnelliset ajat, niin kuin tietysti me kaikki. Kauankohan se Paula aikoo viipyä, kun tässä alkaa tulla kylmä? No, Paula viipyy sen kun viipyy. Me voidaan mennä autoon lämmittelemään. Tää kuuluu tänne. Sun kanssas. Lepää rauhassa, rakas. Mä toivon, että sä saat sielulles rauhaa. Että Aaro tai kukaan muu ei enää vainoa sua. Me voidaan tulla tänne aina, kun me halutaan jutella isälle. Sulla oli hyvä iskä. Lähtikö äitini väärään suuntaan? Ei mitään hätää. Kyllä se auto löytyy. Tuolta se kohta puiden välistä näkyy. Kylläpäs siellä nyt jätetään pitkiä jäähyväisiä. No, miksi et mennyt mukaan, jos sua ärsyttää? Pisko mä oon hullun tuhkaa metsää. Ei, vaan sä ois voinut mennä Paulan tueksi. Kai se nyt on reilua, jos sä välität siitä. Se on ollut muita. Ottaa vaan päähän, se otti sen vauvan mukaan sinne. Miten se siellä vaipatkin vaihtaa? Terve, onko se Lasse? Tuolla se röhöttää. Ota vähän, Seppo soittaa. Moro! Hei, mä hoidin se katuhomma, jos sä siitä soitat. Mitä? Ei voi olla totta. Joo, totta kai mä tuun heti. Paula, eikö se ole metsä? Ja silloin se vauva mukaan. Hyvä, että pääsitte tulemaan näin nopeasti. Mä yritin soittaa Paulalle, mutta se ei vastannut puhelimeen. Paula jätti kännykän meidän auto, ettei se häiritse muistotilaisuudessa. Niin, tietysti. Mikä pässimaa, mä päästin se lähtemään. Ei kyllä tää oli meidän vika. Ei olisi pitänyt jättää Paulaa yksin sinne metsään. Mutta kun se paikka on ihan tuossa lähellä. Me käytiin siellä, mutta Paulasta ei näkynyt jälkeäkään. Varmaan eksynyt tuonne pimeeseen. Se pyysi mua tuokseen, mutta mun mielestä koko ajatus oli ihan absurdi. Miten se lapsi siellä pärjää? Onko siellä tarpeeksi vaatteita päällä? Ei tässä mikään voivotteleminen auta. Sitten pitäisi varmaan miettiä, että mistä tässä lähdetään etsimään. Niin me tosiaan käytiin siellä, minne me siroteltiin se tuhka. Mennään sinne ja lähdetään sitä vaikka ketjussa etenemään. Hyvä ajatus. Apua! Täällä on ihminen eksyksissä! Ei kukaan kuule. Kyllä Seppo ja Iiris meidät löytää. Ihan varmaan löytää. Shh, kulta rakas, älä itke. Paula! Paula!
Paula! Paula! Missä hemmetissä se voi olla? No tää on niin laaja metsä, pitäisikö jo soittaa apua? Paula ei mitenkään voi olla kaukana. Etitään vielä vähän aikaa omalla porukalla. Joo, tehdään niin. Lasse, toi suunta olisi vielä käymättä. Mennään! Vittu, tääkin rupee Paula! Ei mitään hätää, pikkuinen. Joku löytää meidät aivan varmasti. Lasse löytää minut aina. Niin, siis meidät. Niin just. Lasse rakastaa meitä. Kun me selvitään täältä, niin mä lupaan sulle yhden asian. Susta, musta, Lassesta ja Joonatanista tulee taas perhe. Ja me eletään yhdessä onnellisina. Taisin kuulla harhoja. Paula! Täällä! Lasse! Mä oon etsinyt sua joka paikasta. Ootko kunnossa? Entä se lapsi? Mä tiesin, että sä löydät meidät. On se hyvä homma, että Lasse löysi teidät. Se olisi ollut tosi ikävää, jos te olisitte joutunut olemaan siellä metässä koko yön. Älä edes puhu noin. Lasse on nukuttanut sitä pientä aika kauan. Onkohan niillä kaikki kunnossa? Kyllä se tulee kertoa sinulta ongelmia. Siellä oli aika kylmä. Jos se on vilustunut se lapsi tai jotain. Onko kaikki kunnossa? Joo, kaikki on ihan kunnossa. Se ei vaan millään malttanut rauhoittua ja mennä nukkuun. Pitäisikö meidän kuitenkin viedä se lääkäriin? Mitä turhaa stressata pikkumiestä raahaamalla sitä yötä vasta jonnekin tutkimuksia. Katsotaan aamulla sitten. Mä yritin sen vauvan takia olla siellä metsässä ihan rauhallinen. Mut kyllä mua pelotti. Joo, kaikki on ihan hyvin. Kaikki on ihan hyvin. Kyllä ihan hyvin. Sä oot vähän hiljainen. Onks kaikki hyvin? Joo. Anteeksi, kun mä en eilen tajunnut kysyä, että miten sun päivä meni, mutta taisin olla vähän shokissa. Ei se mitään. Hei, mä lähden kaupungille. Tapaat sä jonkun? Ei, kun mä lähden ostaa kaupungille levyä. Tulipas sille kiire. Nuoret. Niin on menossa. Hei, mä sain Sepolta tämän päivän vapaaksi. Ei ole mitään kiirettä. Kiitos Lasse siitä, että sä jaksoit etsiä meitä siellä metsässä niin kauan. Totta kai mä jaksan. Oli ihan tyhmää ylipäänsä lähteä sinne metsään. Ei, mun olisi pitänyt heti lähteä mukaan. Vaikka mä en nyt oikein missään vaiheessa oivaltanut, että minkä takia sä haluat pitää muistotilaisuuden kaverille, joka yritti tappaa sut ja vauvan. Mutta ne on menneitä. Mitäs niistä? Loppu hyvin, kaikki hyvin. Älä stressaa. Ainakin mä oon hyvästellyt Eero. Lasse, mä oon valmis jatkamaan tästä eteenpäin. Sun kanssasi. Mitä pieni mies? Mitä sä naureskelet? Se on varsinainen sissi. Sä et oo yhdestä metsäreissusta boksista. Niin äiti tuu. Sä et tiedäkään, miten hienoon perheeseen sä oot tullut. Sieltä ei tuu rakkautta puuttumaan. Eikä hirvipaisti. Lasse, ajatteletko sä meitä jo ihan perheenä? No eiks mä sais? En mä tiedä, se tulee vaan jotenkin niin automaattisesti. Jotenkin niin, mä tiedän, jotenkin niin tasapainoinen olo. Jotenkin ajattelen, että tässä on hyvä. Minä, sinä ja vauva ja Joonatan, me ollaan jotenkin niin kuin, jotenkin, tiedätkö, silleen... Lasse,
Ymmärsin siellä metsässä jotain. Haluaisitko vielä tehdä se isyystesti? Mä oon siihen valmis. Mä en halua, että meidän elämässä on enää mitään epäselvyyksiä. Etenkin, jos sä nyt ryhdyt vauva isäksi. Et ole tosissaan. Ihan virallisesti. No joo, jos sulle vaan sopii. Kuulit sä? Mä rupeen sun faijaks. Iskä. Isukki. Hei, anna pojan nukkua. Ei mitään. Tehdään testit vaan. Saadaan selville, että millaiset metsästäjän geenit sullakin on. Ootko nimeä miettinyt? En vielä. Mut älä vaan ajattele sitä, mitä sä olisit antanut Katrille, jos se olisi ollut poika. Mikä Severissä on? Se on mun isoisän nimi. Annetaan sulle nimeksi Hubertus. Ha! Herra Jumala, mikä ihme nimi se semmonen muka on? Hubertus, se on metsästäjän suojeluspyynnös. Oh no. Sitten mä kutsun sua Hubbikseksi. Hubbis. Hubbi. Hubbu.